sopivin paikka. Tankki täyteen ja rangea olisi näin matka-ajossa varmaan 1500 kilometriä. Voisi sen kuuluisan Hangosta Nuorgammiin reissu ajaa yhdellä istumalla, mutta ei tämä ihan niin pitkä reissu tämä on. Yhdellä tankillisella selvitään kovasti. Rantatietä etelään päin. Tankki on täysi ja 5 kilometriä tripiinsä tällä hetkellä. Mutta kun humpat soimaa ja supparit jytisee ja ajelee. Ja Ylivieskassa tuli jo Limeviheriä Valiantti vastaan. Tän en ole aikaisemmin livenä ainakaan nähnyt. Ihan mukava näin aamusta 7:30 aikaa nähdä tuommoisia vastaan tulijoita. Ei kerennyt kameraa kaivaa, oli niin äkkiä tuli vastaan. Tuolta sitä saas Mersuun vaikka minkälaista mörköpumppua. Pitäis nähdä. Mä jo nuoremmalle Herleville soitin tuossa yhdellä viikolla, niin se kysyi, että no eikö ois turbomoottoria voinut laittaa. No ei kai me semmosilta vapaarilla mennään. Onko tämä niinku putkitehtaalla oli seinällä lappu, että niin pitkän putken päähän pitää kirjoittaa, että pitkä, että tiedetään, että se on pitkä putki. Niin pitääkö se rekan peräänkin kirjoittaa pitkä, niin tiedetään, että se on pitkä rekka. Matka etenee ihan mukavasti. Vaasassa ja Motonettia ja mitä tässä on? AD-varaosa. Löpöviisarikin rupeaa pikkusen laskea jo ekaa pykälästä alas ja 194 kilometriä tullut noin. Yksi poranterä pitää käydä hakkeen, sitä tarvii tässä tällä reissulla ja ei löytynyt kotua sopivaa kokua. Ja jos vessaan vielä pääsis, niin sitten voisi jatkaa matkaa. Olipa vielä sittari käymään. Mikähän kauppa tämä olisi? Liian iso kuitenkin. Yli iso kauppa, en tykkää. Komia autokannas. Pitää ottaa tommonen lehti mukaan. Niin, tosiaan USA Vegasissa on juttu satelliiteista, että niin viime kesänä jo kuvia otettiin ja nyt alkuvuodesta ruvettiin vääntämään tekstiä, että haasta tässä ratin takana. Nythän tuo komia etukena. No joo. Ihan iso juttu ja monta sivua ja on kehunutkin juttua. Tuo oman kuvaakin lehdessä. Kehunutkin juttua, että käyköhän hakkeen, jos ei oo tilattuna, niin saa lukaista jutun siitä. Matka jatkuu. Vielä on, no en ole ihan puolessa välissä vielä menomatkaa, mutta kyllä se siitä koko ajan matka lyhenee. Siellä olisi Närpiö. Sinnehän se on tullut tämä satelliite, silloin se on Suomeen tullut, niin Närpiö se Wartstoreen. Ne on tuonut sen sieltä Kaliforniasta Suomeen. Olisipa mukava tietää kyllä tarkemminkin, että mistä päin ne silloin toi niitä autoja. Ilmeisesti vähän ympäriinsä kuitenkin, mutta kun ei ole minkäänlaista nimiä eikä edes kaupunkia tai mitään ei ole tiedossa, mistä se on tuo tullut. Että ne haku päällä aina totta kai, mutta ne aina helpottais kun tietäisi edes paikkakuntaa, mistä hakija. En tiedä, onko enää nykyään kertomassa kukaan, mistä niitä tuotiin tai onko niistä mitään paperitakaan enää missään olemassa. Trafilla ei ollut noin vanhoja papereita, sen minä olen kysynyt. Että ne oli jostakin 2006 vuodesta eteenpäin tai jotakin semmoista oli tuontipapereita silloin kun minä kysyin. Niin
isossakin maailmassa on. Tälle tielle kun kääntyi Vaasasta, niin navigaattori sanoi, että jatka 180 kilometriä. Ja on suoraa tietä. Että niin pitkälle suoraa nytkin kun näkyy vaan tonne mäen taakse. Niin. Ja vieläköhän tässä lienee se Suomen pisimmät maantiesuorat, että oliko se 12 kilometriä pisin pätkä tässä, mutta ei tässä nyt kovin isoja putkia niiden suorien välilläkään ole. Suoraa tietä ja pääasiassa keskellä mehtää ja peltoja. Mutta jatketaan, pari tuntia vielä matkaa. Saavumme Tuorilaan ja siitä pääsee Merikarvialle. Merikarvialla on kuljettu penskana jo. Isän veli asuu siellä, niin silloin 80- ja 90-luvulla kuljettu joka vuosi useampaan kertaan. Ja se on jäänyt mieleen, että tässä Tuorila ja Merikarvian välillä oli autopurkaamo, joka näkyy tähän tielle ja aina piti kyylätä kun ohi kuljettiin. Sekin on varmaan tyhjennetty jo 90-luvun alussa. Muistaakseni sitä ei enää silloin näkynyt kun mitä loppuaikaa, mitä silloin kuljettiin enäämpi. Sitten nykyään aikuisiellä tullut vähän vähempi käytyä sitten siellä. Mutta niin. Sitten ollaan Porissa. Täälläkin on käyty Merikarvian reissu yhteyksissä aikoinaan, kun äitin täti asuu täällä. Ilikutteleeko tämä ylinopeutta? Ei kai. Mutta vielä matka jatkuu. Perillä kohteessa ja tarkennappas nyt tuonne 433 kilometriä tankkauksesta ja 45 kilometriä päälle kotua. Ja näin. Hupsista hei, ja eipä tiennyt konttorilla siellä mitään asiasta, niin kokeilepa toista asemaa. Muutaman kilometrin päähän toinen pluskatsastus. No nyt osuu oikeaan paikkaan ja löytyi mitä oltiin hakemassa. Mennään ei muuta kuin sama reitti takaisin ja kotiin. Jaha, mihinkähän sitä nyt tultiin? Tee U-käännös, sitten käänny oikealle Vasunmäen tie. No enkä käänny. Hiljaa sinä Lapualle. Lapualla ollaan nyt. Pitää olla jo vessatauko välillä. Autoa ei tarvitse tankata. On vielä yli puoli tankkia. 728 kilometriä ajettu tällä tankillisella. Kuskia pitää käyttää tuolla vessassa. En vihtinyt ajaa sitä Pori-Vaasan väliä uudestaan. Jatka 180 kilometriä suoraa tietä keskellä mehtää, niin siirryin tänne sisämaan puolelle. Tää ei ole tullut ajettuakaan tätä reittiä, paitsi että tämä on tästä eteenpäin jo miljoonaan kertaa ajettu reitti kyllä. Siinä ne kilvet nyt on. Reissu on voiton puolella, että on tässä nyt vielä matkaa kotia, mutta kurvataanpa tuohon samalle pumpulle, missä aamulla pistettiin tankki täyteen, niin katsotaan mitä se taas on tämä kuluttanut. 897 kilometriä tullut siitä kun lähdettiin aamulla tästä samasta paikkaa. Ja mittari näyttää vähän alle puolen tankin, mutta siihen nyt ei aivan täysin 100 varmasti luoteta, mutta kohta se leviää. Tuo viitospumpulle vielä niin on justiin sama. Alle 40 litraa jos jää, sitten on tyytyväinen. Pikkulirvutukset siihen vielä päälle.
Niinku aamullakin. Mitäs sinne meni? Ootapas mitä se tekee. No joo, menihän se vähän paremminkin mitä ajattelin. Että oikeastaan semmosia lukemin mitä Salla ajatteli. Että olisi mukava joskus päästä. Niinhän sitä pääsikin nyt. Vaikka tuli aivan reippaasti ajettua, ettei mitään hirviää köröttelyäkään ollut ne. 3,97 litraa sataselle. Nyt on kilvet paikallaan ja ei ole enää Jare Henrik Tiihonen. Mutta siinähän on siis omat nimikirjaimet ja syntymävuosi. Ja ei ole mun ostokilvet. Semmonen tarina näillä kilvillä nyt on, että niin joku vuosi sitten, itse asiassa se oli tammikuu 2022, kun oli jotakin autoa katsastamassa, niin satuin siinä sitten toimiston puolella kysymään, että niin näitä rupesi näitä MJF-kilpiä näkyy, niin kysyy sitten siinä, että onkohan semmoista kuin 80 jossakin, että ei ainakaan ole käytössä näkynyt, mutta näkisikö ne siellä, että onko se jossakin hyllyssä. Niin sehän sitten ystävällisesti kahteli siinä, kun ei parempaa tekemistä sattunut sillä hetkellä olemaan, niin nehän löytyi Raumalta. Raumalla oli pluskatsastuksessa hyllyssä nämä ja no sehän sitten näin selitin tilanteen, että tämmöiset kilvet haluaisin omaan museoautoon ja että minkä takia tuo ja no sehän sitten rupesi soittelemaan ja että kyllähän ne tilataan ne kilvet tänne konttorille ja tai eihän se niin yksinkertaista ollutkaan. Se on aika hankalaa hommaa näiden kilpien kanssa, niin kuin nuo Mersun kilpienkin kanssa viime kesänä huomasin, että ei niitä niin vaan näköjään tilailla ja eikä mitään lyhyjäkään kilpiä niin vaan saapta, niin siinä sitten meni jonkun aikaa. Mä mietin, että mitä sitä keksisi ja no minähän soitin suoraan sinne sitten Raumalle ja kysyin, että tämmöiset kilvet on ja teillä hyllyssä ja sitten joo niin näkyy olevan ja mutta siinä on 78 ja 79 numerot ensin, että ei niitä voi tuolta välistä ottaa. Että no eipä tietenkään. Ja mä sitten taas mietin ja pähkäilin ja soitin Trafillekin ja Trafilla sanovat, että niin voihan se hylätä sitten eestä, että jos on vaikka joku uskonnollinen vakaumus, että se estää sinne rekisterikilven saamisen tai jotakin, että sitä ei hyväksy sillä lailla, mutta niin. Sitten taas pistin tämän viestin Raumalle, mutta ei tullut siihen edes vastausta. Sitten taas tasaisin väliajoin on soitellut ja muistanut seurata Trafi-sivulta, että tuleeko käyttöön 78 ja 79. No vuosi sitten oli semmonen tilanne, että 79 oli käytössä. No minähän soitin heti sinne Raumalle, että no nytkö ne saadaan ne kilvet. Ja ei, täällä on 78 seuraavana. Että no miten voi olla mahdollista, että 79 olette antanut sieltä ja minä en saa tuota 80. Aika oli hiljasta ja että no siinä on sattunut joku virhe. Mutta selvä, ei saanut kilpiä välistä. Ja nyt sitten taas tarkistin Trafilta, että no nyt on 78 käytössä ja 79. Oli sunnuntai-ilta ja kun mä se huomasin ja sitten aamulla, maanantai-aamuna kello 9.01 soitin Raumalle ja esittelin ihteni ja että hän sanoi heti, että no nyt ne on vapaana. No niin, hyvä. Mä tuun huomenna. Että no,
No kannattaa varautua vielä, että niin sä joudut maksaa se erikoiskilpimaksun. Onko se 750 vai 850? Että niin, jos Trafi hoksaa, että ne on sulla, että no mitä ihmettä. Mä haluaisin vaan vaihtaa tavallisen kilven museoautokilpiin omaan museoautoon. Eikö tämä ole ihan perusjuttu? Että no sinä otat sinne riskin itse. No voi perhanan. Ja taas puhelin soi Trafille ja siellä ne oli ihmeessä, että kun mä selitin, että on omat nimikirjaimet ja syntymävuosia, se on seuraavana siellä hyllyssä ja minä haluan sinne omaan autoon. Ja, että onko tosi, että ne on ihan hyllykilpänä seuraavana siellä, että joo, näin on. Ja että no soitapa vielä sinne konttorille, että soittavat tänne, että ne katsotaan varmaksi se asia. Ja minä taas soitan Raumalle ja joku nosti vähän tympääntyneeltä aiheeseen, että no hänestä olisi ollut kyllä niin mukava, kun olisit itse selvittänyt asiat. No minähän selvitin asiaa ja se on niin, että se sun pitää sinne soittaa. Ja no, kylläkö hän voi sitten soittaa sinne. Ja sitten iltapäivällä tuli sähköpostiin, että voit noutaa kilvet huomenna. No niin, asia selvä ja ei muuta kuin aamulla nokka kohti Raumaa ja näinhän siinä kävi. Nyt on kilvet. Koko homma nyt meni sitten 4 vuotta ja montako kuukautta, tammi, helmi, maalis, huhti, touko, 5 kuukautta. 4 vuotta ja 5 kuukautta tämäkin asiakas. Mutta siinä nyt on. Ja olihan siinä toki tämä toinenkin, tämä Jare-homma, keekki, tsiikki. Ja se oli silloin, no melkein tämmöisen kuvan laittoi joskus Facebookiin, että kun tämä vielä oli projektina noin 7 vuotta sitten. Että ne oli rekisterikilpi paikallaan ja sitten ne tuli kommentti, että et sitten myy keekille. Minä oon ihme, että no mitä helvettiä se horisee oikein. Ja sitten tuli muutakin vastaavaa viestiä siihen kommenttia, niin että no mistä ne oikein puhuu, en minä älynyt yhtään. Piti rouvalta kysellä sitten, että no mistä ne nuo oikein puhuu, että no JHT, Jare Henrik Tiihonen, eli Cheek. Sen jälkeenhän tätä on puhuteltu keekiksi, paitsi minä en tietenkään itse ole, mutta ne ystävämme Jari ja Juuso varsinkin. Kyllähän ne nyt keksii jonkun nimeä uudenkin tälle, mutta niin, vai pysyykö keekkinä siltikin. Mutta ei ole enää kilpianakaan keekki. Onko se sitten ex-keekki? Ei sitä kyllä ihan helpolla keksinyt. Ei nyt keksi. Kyllä se melko pitkälle veitämään, ettei pääse sanomaan mitään. Tää keksiä jotain. Aletaanpa keksin. Tässä Färmin Matin kilvet. Katokko MJF. Joo. Mutta kun Masa tykkään niistä Jare Henrik Tiihonen. Niin Cheekin miehiä. JHT. Oli se vissiin saamassa ne toiset kilvet. Onkaan sillä vissiin ei ole olemassa. Onko? En mä muista. Ei varmaan laskin vaan. Ei helppo. No siinähän sitä tuli Masalle kuittia, kun autosta ei keksitty mitään kuittia siellä näyttelyssä, kun sanoi, että ei velikulla jotakin keksi, niin kaivellaan vanhoja. Niin. Täällä on. Kato, Jare Henrik Tiihonenkin on. Täällähän on Färmin Matti. Matti Skarake. Heti kuvaa tuolla menemään, se on ihmesällä. Jareella liikenne. Niin. Sehän on tilannut ne toiset kilvet. Tarpeeksi kauan kuunnellut vittuilua. Vielä joutuu. Matin satelliteen pongattu Matti Skaraken 318 sitten. JHT. Siitä sen muistaa. JHT. Mistä sen muistaa?
Jare Henrik Tiihonen, mutta ei vittuilla tällä videolla Matille tuosta rekkarista, kun me aina vittuilla. Joo, ei tällä kertaa Tämä ei tehdä. nyt siis vittuilla. Niin, ei. Todettiin, että se on vaan. Se vaan on se. Tässä kun päästiin tarinoinnin makkuun, niin olihan tässä toinenkin pitkäaikais homma, mikä tuli tänä nyt alkuvuonna päätökseen, että tämmöiset kylkipalat tuli kotiin ja nyt en edes muista tarkkoja vuosiakaan. Olisiko ollut 2019, kun näistä ensimmäisen kerran on myyjän kanssa ollut puhetta. Mä oon Arizona-autosta leikattu irti. Ja no silloin ei tullut kauppoja heti, että millä ihmeellä nämä saadaan sieltä Pohjois-Amerikasta tänne ja se sitten jäi siihen ja sitten niin yksi tuttu oli menossa sinne Amerikkaan. Sillä oli joku iso mopaaritapahtuma ja sitten no sattumalta olikin tämä myyjäkin menossa sinne ja no minähän sitten sai sovittua niin, että se myyjä tuo ne sinne ja tämä kaveri rahtaa niitä sitten. Sillä oli muutakin rahdattavaa ja sitten oli rekkamieskaveri siellä, joka asuu siellä, niin he sitten kuskasi näitä tänne se Amerikan kaverin kotiin ja ensi alkuun ja että sieltä sitten keksitään jatkosuunnitelmia, että oli tulossa moottoria ja penkkejä ja vaikka ja mitä olisi ollut tulossa. Mutta mikä se sitten 2020 vuoden alussa iskikään, korona. No sehän aihe teki semmoisen sitten, että rekkamieskaverilla meni työt alta ja sitten se joutui myymään kaikki ne isot tallit. Tai sillä oli niin kuin vanha autoliike, missä sillä oli näitä entisöityjä autoja ja tavaraa hirviästi. Ne joutui hävittämään sen paikan ja viemään tavarat muualle. Näin mulle ainakin kerrottiin. Ja sitten nämä kyljet päätyi tälle suomalaiskaverin toiselle kaverille Kansasiin. No, ne sitten siellä ootteli taas aikansa ja vuosia varmaan kerkes mennä jo. Te mietitte, että millä hitolla ne sieltä saadaan sitten Suomeen. No siihen oli sitten jo Dodge Vania ostettuna vissiinkin valmiiksi, että saadaan tungettua ne Vanin kyytiin ja Vani täyteen tavaraa ja sitten se kontisa Suomeen. Mutta sitten jossakin kohta kävi näin tämmönen hommakin sitten, että tämä suomalaiskaveri kuoli. Sai jonkun sairaskohtauksen ja äkillisesti kuoli. Siinä kohti minä jo ajattelin, että no eipä enää näitä kylkiä tajeta nähdä. Enää, ne on joutunut johonkin hukkaan, kun tämä kyseli vähän tuttuilta, niin oikein kukaan ei tuntunut tietävä, että kuka se kaveri siellä Kansasissa on sitten. Ja no, minä heittelin vähän joka suuntaan viestiä, että niin jos näkyy tämmöisiä, niin ne on minun. Ja mitäköhän olisi mennyt? Varmaan vuosi meni siinä sitten taas siinä välissä. Niin sitten tuli Facebookissa Messengeriin kilahti viesti Amerikan suomalaiselta, että niin, onko sinulla tämmöiset kyljet hukassa? Että no kyllä on. Että kuulostaa ihan minun kyljiltä. Että ne on siltä Kansasista nyt löytynyt ja ne on tullut takaisin sinne. Mitäköhän mä valehtelisin näitä paikkakuntia Chicagon lähelle. Ja tämä rekkamieskaverinen on tuonut taas sinne päin ja no minähän pistän taas sille sitten viestiä ja saatiin sovittua sen kanssa, että niin se, kun sitä rekkaa oli taas päässyt ajamaan, niin se tuo sitten
kulki Sanne Floridaan ja Kaara Koiviston konttipaikalle. Ja kirjoitti nämä minun nimen tähän päälle kumpaankin, että ne nyt on ainakin nimitievosa, kenen ne on. Että no siinäkin meni useampi kuukausi sitten siinä välissä, että niin sillä tuli ajua sinne päin sopivasti. Mutta niin ne vaan sinne kulkeutui Koiviston konttiin ja siltä Karilta tuli sitten jonkun ajan päästä viestiä, että ne on nyt pakattu ja pari kuukautta mitä siinä merellä meni taas ja että no ne olisi täällä nyt kotona nuo sun kyljet. Ja nyt ne on siinä. Menikö tässä nyt 7 vuotta sitten tämä homman kanssa. Tämä on tämmöisiä hommia, joissa menee vähän enempi tätä aikaa, että ei kannata pidättää hengitystä. Ja olihan tässä nyt tuommoinen takapakki tämän toisen kanssa, että siihen on jotakin tölövitty tuohon päälle. Tuo oli suora kylki silloin myyntikuvissa. Ei nämä nyt aivan virheettömät ollut, että kyllä nämä ruttusia vähän oli, mutta niin ruosteettomat. Ja näissä on paikalla kontin reunat ja kokonaiset pyöränkotelot ja no, reunat ja sitten tämä kylykipelti. Ei näistä nyt halavat tullut sitten loppujen lopuksi, vaikka ne sieltä halavalla saikin. Mutta niin, jos AMD-hintoja katsoo, niin nämä kylykipellit oli ilmaiset. Pyöränkoteloiden ja nyt reunojen hinnalla ne tuli sitten. Mutta tämmöisiä projekteja, että mitä nämä on saatu päätökseen tänä keväänä vuosien jälkeen.